Jees, pitäisiköhän setoria vähän nyt tässä entrata taas. Se alkaa olla aika nuhjusen näköinen ja likainen on. Ja sitten oli se rengashomma, mikä mulla tuossa on rikki, niin mä otan tuon takapyörän irti ja sitten pistän sen peräkärrylle ja vien sen nyt maanantaina tuonne rengasliikkeeseen. Mutta tuo maalihan on tuommoinen auringon polttama tässä, niin mulla on ollut ajatuksessa, että mä tämän maalaan muutenkin tämän traktorin, mutta nyt vois ihan, kunhan mä nyt tässä kehtaa semmoista hommaa alkaa tekee, niin tostakin on niin kun siinä oli kuormaaja, niin siinä oli lommoja, mä niitä yritin oikoakin. Ja konepeitto on ton näköinen. Ja sitten rengas on melkein tyhjä. Ja sisältähän se on tietenkin likainen. Siinä mä oon tehnyt noita peltohommia ja semmoista. Ja tohon mun pitäisi se toinen toi askelma laittaa paikalle. Mulla on se. Mut se oli pois tästä sen kuormaajan takia, kun tosta meni mitäs siitä nyt menikään, en muista. Siihen kuormaajaan liittyviä juttuja. Jees. Mutta nyt ensimmäisenä mä tämä nyt tekisin. Täytän tuon renkaan. Ja sit katon mitä muuta. Antennikin on saanut se on vaan tuolla metsässä ajanut, niin se on ihan solomussa. Solomussa se on. Tämähän on sisältä tää on aika likaan. Mä silloin viime talvena tein nämä matot tähän. Uudet matot ja siinä mulla tuli semmonen pieni homma, tai fipas sanotaan näin, että niin ostin tämmöstä raitamattoa. Tää on hankala puhdistaa. Ois tainnut ostaa semmoista, ois ollut semmoista toista. Vielähän sitä kerkiä laittaa senkin, mutta nyt se on tommonen. Joo. Ei siinä. Täällä alkaa hommi. Tää vähän vaeltuu tää rengas. En tiedä, tuleeko venttiilistä vai mistä. Muutenkin alkaa olla vähän heikossa kunnossa, että pitäisi vaihtaa koko päällykumilla. Sitä vähän siivoa sen talvella kivenkin aurailla.
vähän miettiä, miten tuo homma hoituu. Mä en jaksa alkaa pesemään tätä, niin mähän kokeilen tämmöstä vaahtoa. Katsotaan, mitä tää sanoo. Näin, vejetään. Vai pitääkö tää ajaa tonne ja pesä sitten oikeesti? Otetaan tästä vähän likoja pois tästä pinnasta ja sitten sitten täytyy vähän sitä oikein tehdä viimeisen päälle. Noin, tätähän tulee täältä hyvin. Täällä otetaan. Tää nyt vaikka tohon. Täällä on Tää on nyt kun tää on mulla ollut mitäs tää nyt on? Vuoden päivä tää traktori, niin mä oon sen kerran silloin tämän pesin ja vähän puunasin tätä silloin kun minä ostin tän. Tämähän pitäisi tosiaan maalata koko konepeitto ja laittaa tai koko nämä pellit ja siis koko raktorista sitä haluaa tehdä. Näytte mikeleltä sen, mutta tähän tuonne pellolle riittää tietysti näin. No ja sit mä teen kyllä sitä likaa lähtee. Täältä vähän näitä sivupeltiä kanssa. Toi peltinäimä on vielä sen verran kylmä. Yöllä oli vähän se. Ei ollut kuitenkaan ihan pakkasta, mutta oli aika alhaalla tuo lämpötila. Niin kello on nyt jotain 10:30 kieppeillä. Tuonne minne ei aurinko paista. Se on aika kylmä. Tää paine nimittäin meinaa. Aina meinaa niinku tähän siis lailla helposti tuosta niin vähän meinaa paakkua. No nyt se alkaa kuitenkin toimia. Joo, pitää pesasta, niin naapurit luulee, että se on ostanut uuden raktorin. Ihan viimeisempää. Noin, nyt se olisi näin. Mulla on tämmönen kone tässä. Motonetista muistaakseni ostin tän. Tuommoinen kiilotuskone. 1400 wattia. Kierrosnopeutta pystyy säätää tossa. Ja sitten mulla on tämmösiä. Hankin tämmösiä erilaisia laikkoja. Mä en oikein tiedä mihin tarkoitukseen mikäkin on, mutta tuolla mä menen ainakin nyt alustavasti, niin pistän tuohon vahaa ja sitten pyörittelen sitä tuossa, niin katsotaan sitten tulosta sen jälkeen, mikä on. Tässä mulla tosiaan niin samalla tulee testattua niin toi kone ja sitten mulla on toi Makitan pulttikone, akkukäyttöinen pulttipyssy, niin siellä ei ole yhtään pulttia vielä tai mutteria tullut, mikä ei aukea sillä koneella, niin katsotaan miten noi lähtee sitten. Noi on varmasti tiukassa sitten seuraavaksi. Mulla on tämmönen Autokym Super Rising Bolish, eli puhdistava yleisvahva,
auttaa kiillottaa, antaa maalipinnalle pitkäkestoisen suojan. Tässä on vielä vähän pohjalla, niin mä kokeilen tätä. Tämmöisiä aineita löysin kaapista. Siinä on turtlevaksi alkuperäinen aito, vähän originaali. Ja sitten karkia hiomatahna. 04B Auto Gym. Ja sitten on lasi tuommoinen vähän ikkunakiilloke. Eli nyt kokeillaan tuota turtlevaksia. Tuommoinen sitä tuli. Nyt on toi konepeitto pellit vahattu. Että niin. Onko tää nyt parempi? On se varmaan. Eipä ole ennen ja jälkeen kuin. Maalihan on huono. Maali ei siitä parane. Pääsin joku hetki sitten kunnosta ja oikealla lailla. Mulla on siihen uudet tarratkin jo hankittuna. Saa nähdä mikä se hetki on sitten, koska mä sen saan tehty. Lokasuojat ja muut pitää maalata. Mutta niin. Mä voisin nyt sitten varmaan käydä noita lasia läpi. Mulla oli sitä lasi
ainakin pestä noin lasit. Hyvin näkee läpi. Tota sitten taas se laitetaan ja siinä niin. Mä en tiedä mitä tää lasi pitääks tää nyt sitten jotenkin paremmin tää puhtaana tää vaaka. Käyttöohjeita ei ehdi lukemaan näissä hommissa. Käyttöohjeet luetaan sitten ja näyttää, että alkaa mennä pieltä. Mutta ei tämä nyt, tämä ainakaan vielä. Niin mä hakisin uuden liin. Hyvä tästä tulee. Heitäis vähän tällä lasinpesuaineella näitä näitä kohtia. Joo, se on ihan tommosesta onko se kuula seisoo tuolla mulla on kesällä tää yleensä, niin aina vähän niinku auringolta suojassa renkaiden takia, niin tänne tehtyy tuommoista vihreitä mitä lieneekin? Onko nää nyt seuraavaksi? Thank you.
kadet sitten huuhtelee. Näin, ihan uuttahan siitä ei tämmöisellä pienellä pesujutulla tullut, mutta, tai eihän tuo ollut pesukaan, kun tuommoinen vähän tuolla, tuo yksi lasi on vielä pesemättäkin. Mutta mä teen sen loppuun ja pitäis toi takarengas tosiaan sit vielä ottaa irti. Nyt se saa riittää tälle päivään tää puunaus. Ja mä tein tuosta renkaanotosta niin toisen filmi. Filmillähän vähän lepäilee ja ihanhan tää kiiltää hyvin. Onhan tää nyt erinäköinen, vaikka se oli vaan tuommoinen pieni pintaraapasu. Sisältään se pitäisi pestä ja puunata kans. Mutta on sillä kivempi ajaa, kun se on lasit on puhtaat ja niin päin pois. Eikä siinä, mä teen vielä tässä tämän päivän aikana varmaan sen toisen filmin. Palaillaan, morjes!